sitten lähdetään hakemaan yhteiskunnallisesti tärkeää paperia. Yhteiskunnallisesti erittäin tärkeä paperi löytyy. Tämähän on kiinnittää. Ovi lukossa. Soita kelloa. Noin. Siinä se nyt on. Yhteiskunnallisesti erittäin tärkeä asiapaperi. Mitä tässä on tapahtunut? Se ei korjata. Täällä tapahdu mitään. Täällä on vaan tällaisia keltaisia vilkkuvaloja. Tällaisia. Riap-hapsis rekka meni siinä. Täällä on jono. Tätä kautta ei kannata. Ei kannata. Täytyy mennä Kouvolan kautta, että pääsee nopeammin. Kyllä. Tänne ei tulla enää ikinä. Onko tämä se uusi soppajono? Kela kyykyttää. Ihmiset joutuu nykyään jonottaa. On se muuten jossain kohtaa varmaan ihan tulevaisuutta. Ei me varmaan montaa. 10 vuotta, niin sellainen humina ja hulina on kuulkaa Suomen maassa. Näin se menee. Taas mä tulin tunneliin. Mihin me nyt mennään? Patinaan. Patinaan. Äkkiä tuonne kiirevaunuun. Onko se muuten tarkastettu se systeemi sitten sinne postille? Niin kuin tästä. Niin, että tarkistetaan. Niin kuin se, että TV-tkin tarkastetaan, että siinä on toimivuustakuu. Eiköhän se ole. Että silloin joku varmasti siellä testivedokset tehnyt jo ja näin. Niin. Voit olla. On testattu. Tällä nyt on hätänä täällä. Täällä on joku iso hätä. Iso on hätä. Pahat on tilanteet. Siinä on ihan selkeästi joku syy nyt sitten, miksi toi valo tuossa vilkkuu. Voi, se voi kaatua toi auto, tai se voi mennä ojaan, tai se voi liusua lieriä tonne jonnekin piiloon. Nytkö se käy? Ei, kun sillähän on nämä huomiovalot. Ei, noi ole hätävilkut. Noi oli huomiovalot. Mutta oli kirkkaammat toi huomiovalot muuten kuin vilkkuvalot. No hyvä, periaatteessa ihan totta olisi muuten huomannut. Ei ois, mä en ois huomannut, mä olisin ajanut perään. Nyt se on se vihreä siirtymä tuolla noin alhaalla, kattokaa. Loppuuko se kokonaan? Mitenkäs se nyt sitten kympillä nousi? Sehän nousi kympillä ihan... Sehän nousi niinku... Siis tämähän nousi, näettekö? 10 eurolla nousee mittarit ihan uskomattomiin niin kuin, lukemiin. Onpas mukavan näköinen vaunu siellä, tollanen iso täällä pihalla nimittäin. Tulikohan hänkin ostoksille. Pannu! Uusi kahvipannu! Näittekö, siellä auto meni ja täällä palaa vihreä ja sen takia tässä kolisee, kun nämä on tämä liikennesuunnittelu täällä tehnyt tämän liikennevalo-ohjelman liian tiukaksi. 4 sekuntia varoaikaa lisää, niin tulisi hyvä ja se ei kenenkään elämä voi 4 sekunnissa oikeasti olla kiinni. Ei, vaikka olisi menossa mummon ristiäisiin, ei. Hei, kattokaa nyt, siinä on jo talo. Nopeeta toimintaa. Siinä on talo jo. Koska se oikeustalon kohdalle rupeaa rakentumaan talo. Nääkin on näitä mielenkiintoisia asioita. Kyllä ottaako joku perään. Täälläkin on muuten jonkunnäköistä ruuhkaa, mutta ei täällä varmaan niin paljon ruuhkaa ole kuin siellä isolla tiellä, mikä äsken katsottiin. Nyt täytyy siikaa kyllä se silleen kohdalle, että ei oo enää oikeustaloa. Katsokaa se video, kun minä murtauduin. Ja toihan tulee nyt sit kuulemma maksamaan jonkun verran. Toi katos on vähän epäonnistunut. Ei mitään uutta Lahdessa. Mennään tässä näin tälleen suitsait sukkelaan. Tää kyllä näyttää tosi epäilyttävälle tää auto, mutta ei se nyt ollutkaan. Tollasella vois rata ajelemaan. Vihreetä siirtymään. Onnibussi tuli siinä. Onnibussi.
bussi. Pitäisikö perustaa semmonen kuin Onniradio? Onni. Tervetuloa Onniradion aalloille. Tänäkin lauantaina. Katsotaas mitä täältä löytyi, kun mä löysin kassillisen. Tää on joku lahjoittanut mulle näitä tavaroita. Pikkuhiljaa aina tongitaan. Tääkin näyttää Sykselin modemilta. Vaikuttais varmaan ihan hyvältä. Onks tää nyt modemi vai mikä tää on? DSL. Tää on ADSL modemi näköjään. Tällainen. Siinäkin on modemi. Entäs täältä? Onks tää modemi? Tääkin on modemi näköjään. Hetkinen, Lani ykkönen näköjään, tonninen portti siellä. Mä vaan mietin, että pystyykö näitä VLANina käyttämään näitä purkkeja. Mikäs tää on? Hetkinen, kaplemodeemi. Kaapelimodeemi on näköjään tällainen. Thompsoni siinä ja sitten tässä on näköjään wireless routeri, D-linkki. Tällähän saisi toimimaan pari juttua. Kyllä, kyllä. Kyllä näillä hyvin toimeen tulee. Kiitoksia lahjoituksesta vaan tarpeeseen. Tuli. Pitääköhän nämä ilmoittaa muuten verottajalle? Pitääkin kysyä oikein, että mikähän näiden verotettava arvo on? Nämähän on tota, eikö toikin ole pitkälle 40? Sanotaan, että nämä on parin sadan lahjoituksethan tässä nyt sitten tuli. Et kiitoksia vaan lahjoituksesta. Löysin tässä pari läppäriä. Vanhojahan nämä on, mutta kokeillaan nyt. Suostusko tää? Tällainen juhlakalu jotenkin toimimaan. Sehän voi olla, että tällaisesta saisi vielä soittokoneen. Ei ole kyllä mikään. Mihin tää nyt laitetaan? Tänne. Lähtikö nalli, kun räpsähti? Vähän outo tunnelma. Tiesitte varmaan, että jokainen räpsähdys lisää oikosulkuvirtaa tällaisessa. Celeron Insight. Tää oli hieno laite joskus. Katsotaan, lähteekö tää käyntiin. Hei, tämähän toimii. Katsotaan, saisiko tästä soittokoneen. Tää olisi ihan hyvä sitä tarkoitusta varten vielä. Jaa, täällä on jonkun käyttäjä. Onkohan salasanaa? Olen nyt silleen, ettei ole salasanaa. Aukes. Onhan siihenkin kai korstit olemassa. Mä en nyt taas tiedä, millä se... Se oli jonkun tiedoston editointi, millä pääsee tosta Windowsin kyselystä läpi. Hidastaa kyllä on. Tää on jonkun heppatytön läppäri ollut. Tietokoneen tietoturva saattaa olla uhattuna. Me lähdetään nyt tutkimaan, että onks meillä... Missäköhän se oli? Oliko se ohjauspaneelissa ja käyttäjät ja... Tehdään sinne uusi käyttäjä. Mä oon ymmärtänyt, että tää Windows XP on ollut kyllä... Mistäköhän ihmeestä se muuten löytyy? Käyttäjätilit. Katsotaas tosta. Jos tää nyt ei ole sitä salasanaa on käytössä. Niin kuin tässä ainakaan tähän akkonttiin tää auki suoraan. Tuli oikein sellaiset... Hei, en ihan... Aivan ensimmäiseksi haluan kyllä lähteä nyt laittaa tän perinteiseksi näkymäksi. Mistä se löytyy? Hei, mistä se vaihtui se Windows perinteinen? Onhan tää nyt oikeesti jo vähän... Onhan tää nyt jo oikeesti vähän sellaista, ettei vaihda perinteiseen näkymään. En muista enää Windows XP's, missä se on. Noin, nyt on perinteinen näkymä.
käyttäjät. Nyt lähdetään katsoa uudestaan sitä käyttäjätili tuolta. Poistetaan tämä tili. Luodaan sinne milläs tän nyt sais muutettua? Muuta käyttäjänimi. Muutetaan sinne perinteinen tuttu. Tollanen. Vaihdan nimi. Noin, sitten me tota... Ei me jakseta ruveta asettaa. Sitten poistetaan täältä näitä kuvia. Muokattu teema. Pistetään Windows perinteinen. Ja sitten tuhotaan täältä nämä aikaisemman käyttäjän tiedot pois. Päästää sitten tuolta. Onks tuolla enää mitään? Ei, hiljaston. Katsotaan, onks täällä mitään. Ei oo mitään. Tää on hyvä. Tää tuntuis toimivan ihan hyvin. Tää menis muuten vielä Nokia Video Manager. Tässä on ollut Nokian kännykkä joskus tässä vehkeessä kiinni. Mennään katsoa sitten tuolta. Onko täällä oikeasti? Täältä on kaiketi vedetty jo sileeksi kaikki. Käydään nyt varmistamassa vielä, että täällä ei... Täällä ei sitten kauheasti ole. Kenenkä tietoja, että tähän voisi ruveta niitä radiohommia. Jos mä joudun läppärillä ruveta tekemään näitä juttuja. Sekin on muuten mahdollista. Katsotaan nyt mitä toi Kela tykkää. Ja mitä Sosku tykkää. Käsitys siitä, että sähkö lähtee on 50-50. Joo, se on ihan totta. Mä en kaikkia asioita kerro. Ei ne kuulu periaatteessa. Täällä on niin ihmeellisiä näillä tyypeillä, niin niillä on kummallinen käsitys siitä, että niille pitäisi niin kuin kertoa asiat. Eihän niille todellakaan kerrota juuri mitään. Eikä todellakaan pidäkään kertoa. Mutta kun niillä on päässä vikaa, niin niillä on päässä vikaa, sille ei voi oikein mitään. Tää on nyt ihan hyvä mun mielestä. Miten iso kiintolevy tää nyt oikeesti on? Katsotaan huvikseen. Täällä on 55,8 gigatavua tavaraa. Oikein hyvin toimii. Sitten toi avasti tosta pois. Sitä varmaan ei saa enää päiviteltyä. Tää on ihan ehjä vehe. Paljon täällä on muuten muistia. Katsotaan huvikseen. Paljos toi 500 kilotavua muuten on? Onko se 5 megatavua? Täällähän on muistia vaikka muille jakaa. Lukitse, otetaan se pois ja sitten ominaisuudet ja piilota, se otetaan pois. Näytä kello, näytä pikakäynnistys. Joo ja ok, nyt siellä on pikakäynnistystä. OpenOffice on kans tässä koneella.
tää on tyhjä kone jostain. On varmaan joku vetänyt alkuperäisasetuksiin. Joo, tää on ihan ehjä kone. Tää jätetään reserviin. Täällä pystyy tekemään vielä vaikka mitä kivaa. Tää on ihan näyttää, eihän tää nyt ihan tämän vuoden malli oo, mutta täysin ehjä, täysin toimiva. Tätä mä en muista, mistä tää on tullut. Tää on ollut pitkään tossa jemmassa, mutta tää laitetaan vielä ajoa. Kyllä tällä vielä soitetaan musiikki. Se on ihan sama, mikä pommi sulla on tossa, eikä tää olisi pommi, tää on hyvä kone vielä. Se riittää ihan hyvin siihen hommaan, mihinkä sitä ajatellaan. Mutta sen mä varmaan veikkaan, että täällä on varmaan tää akku on kyllä. Tää lähti käyntiin. Miten tää on mahdollista, että tää muka lähtee käyntiin? Miten tää on mahdollista? Kattokaa nyt itse. Täältä rupes kuulua kyllä ihme suhinaa täältä kaiuttiin. Onkohan tässä joku kuuntelulaite? Hei, tää se sitten onkin muuten ihmeellinen juttu, että tää on ollut varmaan 10 vuotta tuolla ja... Ei tää varmaan niin kauan ollut, mutta siis onhan nyt oikeesti mielenkiintoinen värkki, että täällä toimii toi... Vai onkohan tää nyt se, minkä joku toi mulle tos vähän aika sitten? Toi pitäis melkein ottaa toi kysely pois, että lähtee suoraan käyntiin. Tämähän tarvii ladata tää akku täyteen ja katsoa. Sitten on seuraava läppäri tossa. Mitähän tää tekee? Käyköhän tänne sama systeemi? Tää pitäis melkein laittaa nyt kiittää värkki. Pääsee tutkimaan tuota seuraavaa tuossa. Tähän mä sitten muutan, jos sähköt lähtee. Sitten mulle tulee ongelmaksi se, että miten mä saan tätä lämmitettyä. Ei mulla ole varaa tätä lämmittää. Eikä mä ole varaa lämmittää nytkään. Täällä on oikeasti aika kylmä. Mutta tää on tällaista. Kiinnittää. Tää laitekin ja tää laitetaan. Tää laitetaan tota. Vielä käyttöön tää vehe. Tää on ihan hyvä tällainen vanha aseri. Celeroni. Ei tällä kyllä YouTubea eikä mitään muuta katella, mutta tästä voisi saada. Tää on vielä ihan siisti. Ei tässä ole niinku mitään vikaa. Tästä ei soittokoneen. Tää on ihan täyttä häkää oleva laitos. Ei mitään vikaa. Tosi siisti laite. Mä laitan sen kohta lataukseen. Mä koitan, että käykö tää kenties ihmiset tämä. Tuossa olisi kortinluki. Tää ei sit käynytkö tänne. Jätetään tää lataantumaan tähän. Mitä tässä muuten vielä on? Tuossa on jotain nappuloita. Onko tässä kortinlukija? Häh? Tässä ei ole itsessään kortinlukija. Mistähän tää on tullut? Hämeenlinna seutukunta, HTT 113. Hämeenlinna seutukuntakone. Ollut tää kone. Tos lukee. HML seutukunta 113. Hyväs kunnossa on. Antaa sen nyt siinä. Kyllä tästä muuten ihan hyvän soittokoneen saa. Eikö tällaisella nyt oikeesti pysty radioa teille soittelemaan? Musiikkia. Joo. Tää on hyvä. Vie vähän sähköä ja... Mitenköhän tällainen värkki? Tähän pitäis lähteä nyt etsiskelemaan sitten sellainen... Katsotaan, saadaan me tätä. Tääkin näyttää ihan hyvälle. Tää on AMD, AMDhan tää on. Hyvän tuntunen tää hiirikihomma tässä. Tää on ihan hyviä vehkeitä, ei näissä ole mitään vikaa. Ei me...
Ei me olla aina sen uuden perässä, me ollaan toimivan laitteen perässä. Se on meille se olennainen homma. Löyty virtalähde ja vakaa kuin kallio oleva käyttöjärjestelmä. Täälläkään ei ollut salasanaa. Tässähän pistetään nyt sitten systeemit uusiksi. Joo. Katsotaan saadaanko me tätä. Täällä on kyllä mustana tää ruutu. Että onks tää niinku jotenkin aktivoimaton vai kaatuks tää vai mitä täällä tapahtuu? Täällä on niinku taustakuva hyvin ihmeellisen näköinen. Kiintolevy pyörii. Se pyörii jotenkin tosi kummallisen näköisesti, mutta ei se mitään haittaa. Mennään ohjauspaneeliin tosta, katsotaan mitä me sieltä löydetään, löydetäänkö me sieltä yhtään mitään. Tämähän vaikuttaa hyvälle läppärille. Täällä on laadukkaita ohjelmia, kuten QuickTimea ja Exit. Täällä on 20 erroria löytynyt. Joo, kyllä tää. Miksei tää nyt ottanut tätä? Katsotaas nyt. Saadaanko me tätä? Täällä on avastia ja nyt me päästiin ulkoasuja teema. Vaihda perinteiseen. Mihin mä nyt sen hävitin? Edellinen. Vaihda perinteiseen näkymään. Se on. Sitten otetaan käyttäjätili täältä. Tehdään sama temppu kuin äsken tuolla. Tuolla ja tuolla on rajoitettu tili. Muuta käyttäjän nimi. Tää muutetaan ihan toiseksi. Tää muutetaan tollaseksi. Tuolta me mennään ja poistetaan toi rajattu tili, poista tili, me ei sillä poista tiedostot siitä vaan pois. Me emme tarvitse sitä, vierastilikin poistetaan. Saaks sitä poistettua? Tää on kans yllättävän nopea kone muuten. Katsotaan, saadaan me täältä nyt. Juna muuten on tulossa, toi on sen merkki. Musta on kiva aina tietää etukäteen. Windows perinteinen tosta, ok. Sit katsotaan, että se lähtee. Sit voisi ruvetaan poistelemaan vähän ohjelmia täältä. Onkohan tässäkin muuten, mahtaisiko akku olla kunnossa, kun ei tiedä. Tää on aina, nää on näitä elämää jännittävimpiä ja isompia asioita monesti nämä hommat. Mitäs tää nyt jäi tähän ihmettelemään? Miksei tää nyt tee mitään? Nyt meni vasta läpi. Sitten mennään tänne ohjauspaneeliin ja lisää poista ohjelmia, lisää poista sovellus. Mitä me nyt poistetaan täältä? Nyt alkoi nimittäin se siivous. Tää on ihan oikeesti aika hyvä kone. Tästäkin tulee. Kyllä nää täytyy valjastaa näitä koneita käyttöön, kun niitä kerran lahjoituksena on tullut, niin radion käyttöön pistetään, kun kerran ihmiset on sitä lahjoittanut sitä tavaraa. Niin, tuli taas muuten mieleen se verotuksellinen arvo. Paljonkohan se mahtaa muuten mahtaisi olla. Otetaan toi avasti tosta pois. Poista. Kun nyt ensinnäkin täytyy muistaa semmonen juttu, että nämä on niin vanhoja versioita, että ei näillä ole enää mitään virkaa. Kaksi. Tähän ei uutta versiota varmaan tähän XP:hen saa. Ja monta muutakin juttua. Tässä on niinku sellaista, että tuotteen asennuksen poisto käynnissä. Tässä se meneekin, kuulkaa silta mukavasti, mutta voisiko tähän saada. Mahtaisikohan se Linuxi rallattaa tällaisessa vanhassa muuten läppärissä mitenkään?
Sekin olisi ihan kiva tieto muuten. Tai siis jotain asioita tekee, kun ne on ihan hyviä koneita. Tää on vielä näköjään... Tämähän on oikeasti juhlakalu. Eihän tämä mikään huono kone ole. Tämähän on niinku... Näettekö oikeasti, miten tehokas kone tää on? Siis tämähän on niinku ihan suorastaan high-techia vielä. No ei se nyt ihan ehkä high-techia ole, mutta ei tämä nyt mikään huonokaan ole. Kyllä tällä nyt sanotaan, että pankkiasiat hoitelee ja tollaset asiat menee, menisi täyttä häkää. Nyt mä lähden tekemään teille tämän videon, ihmiset. Se tapahtuu tänään tässä näin. Tapahtuu tänään tässä. Mä laitan tästä koneen päälle täältä näin ja mä teen teille tässä, kuulkaas nyt sitten tämän videon samalla, kun mä tota läppäriä tossa rassailen. Kiitoksia paljon ja näkemisiin.